Jos se meni rikki. Bosslife.com. Moro! Mitä jätkä? Ootte varmaan ihmetelleet, että missä me ollaan oltu kaikki tää aika. Tää kiinnostaa. Ja tässä kävi niin, että manageri myi puolet tiimistä tonne puolustusvoimien käyttöön ja sitten on ollut muitakin esteitä ja myöskin ajan puutetta on ollut ja itse asiassa me ette vaan kiinnostanut ollenkaan eikä mä sitä skeitata, mutta nyt me tehdään taas videoita ja Tässä on syy, miksi me tee videoita enää. Joo! Tosiaan oltiin tossa viime vuoden puolella kuvailemassa Ville ja muittenkaan. Et aloitettiin näitä maita ja tässä on tää kaveri. No mites menee? Tuu takaisin! Tuu takaisin! Tuu takaisin! Ai hyvin paska! Vittua mitä? Oi! Mitä?